Hei taas kaikki, tässä on niin täällä näin jälleen kerran uudella viikkoale videolla täältä GTA Onlinein puolelta. Ja tällä kerralla meillä on vähän erikoinen viikko, kun ei oikein tiedä, että mitä nyt miten onkaan, mutta lähdetään nyt katsomaan ainakin, että mitä meillä on tarjouksessa ja sillain, tälläin ja tollain mahdollisesti sitten tässä näin. Mutta meillähän täällä on tämä hieno drifting tamppa, oikein hyvä, kiva ajoneuvo sitten tarjolla, niin sitä kannattaa yrittää voittaa, melkein 1 000 000 maksava kyseinen ajoneuvo, niin kannattava juttu. Sitten totta kai myös laittaa chippejä talteen tänne kivasti ja ottaa noita ilmaisia chippejä ennen kuin menee tuohon pyöräyttämään tuota onnen pyörää. Ja vitsi, mikä haukotus siellä tulikaan. Oi vitsi, pääs yllättää. Meillähän tuli paita täältä pyöräyttämältä. White Kyffelhood. Elikkä joku valkoinen kyffelin huppari. Siitä sitten mahtavaa. Mutta tarjouksia Legendary Motorsportistahan meillä alkaa hommat. Ja täällä meillä on 10F:n tuo Audi. Täällä sitten tarjouksessa, eli siitä kiva ajoneuvo. Sitten meille löytyy tuo X80 Proto ajoneuvo, oikein nopea, ihan pätevä kisoihin oleva ajoneuvo meininki. Ja sitten meillä löytyy jotain oikein old schoolia täältä, eli meillähän löytyy tuo Adder täältä, näin meidän kiva oma pikku old school masina sitten tarjouksesta. Sitten meillä on lentopuolella, meillä löytyy tuo NIM-bassi, eli tuo jetti löytyy täältä näin sitten tarjouksesta, jos haluaa kavereiden kanssa vähän lennellä porukalla. Ja sitten Vorstokista meillä löytyy vielä myös sitten tuo Vola Tolli, tuommoinen iso alus Doomsday-heisteihin liittyvä masina. Ja sitten Smagali puolelta meillä löytyy sitten toi Pyro lennokki täältä myös sitten tarjouksesta. Elikkä siinä semmoset hauskat jutut, ja sitten foreclosereissa, niin meillähän on hängerit sitten täällä vuorostaan tarjouksessa, elikkä jos haluu ostaa vähän paremmalta paikalta tai haluat sisustaa vähän uusiksi tätä kyseistä hängeriä, jonka omistat, niin nyt se on halvempaa, tai hankkia jotain lisusten juttuja, koska nämä valoistukset ja muut jutut ovat täällä tarjouksessa, eli pääsee pientä nypläystä tekemään sitten vähän kauniimmaksi, jos tekee tai haluaa tehdä vähän niin kuin luksusmaiseksi tai semmoiseksi, miten se nyt sitten sanotaankaan. Mutta ne on tarjouksessa täällä näin meillä oikein kivasti. Ja sitten, mitäs muuta meillä täällä oikein voisikaan sitten ollakaan täällä GTA Onlineissa? No meillähän on nuo meidän mahtavat päivit tai niin kuin viikoittaiset kilpa-ajohömmelit ja tommoset. Eli meillä löytyy täältä tuo Time Track aika-ajomeininki, missä on tupla raha nytten sitten. Eli täällä pääsee sitten kerran saamaan sen isomman summan rahaa, eli 200 tonnia. Uuden sukupolven HS2V puolella myös tuplarahat, eli sieltä saa 500 000, jos on tällä uuden sukupolven konsoli puolella pelailemassa. Ja sitten myös RCA Pantit Time Tracker, niin siellä on myös 200 tonnia tarjolla sitten niille, jotka suorittavat nuo päiväajomeiningit sitten niissä. Mutta mennään tonne meidän asevanille, meidän pikku masinalle, ja kurkataanpas, mitäs meillä tällä kerralla sitten täällä on myynnissä. Eli meillä löytyy Wittermakeria, löytyy mitä olikaan, haulikkoa, sarjatulikone, kivääriä, nyrkkirautaa. Oikein loistavaa ja suositeltavaa AP-pistoolia löytyy täällä meillä myös, mikä on oikein hyvä hankinta. Suosittelen oikein kunnolla sitä. Minikania löytyy meillä täällä, ja sitten myös tuo Flayerigani, eli saa niitä
savujuttuja menemään. Sitten meillä on perus molotovia, stikipommia täällä, näin tarttuvia hyviä heittopommeja, ja sitten tietysti vielä putkipommia meillä löytyy myös täältä sitten tarjolla oikein kivasti. Niitä, joita kiinnostavat nämä pikkuheittotarvikkeet. Ja sitten tietysti meidän perusluotiliivit löytyvät täältä myös, body armorit, oikein kätevästi kaikki. Myös tässä vanilla meillä. Ja se oli nytten tässä näin kaupungin laidalla. Tässä näin kivasti aika lähellä kasinoa, mutta tuossa moottoritien kulmauksessa vähän niin kuin menee siitä ylitte. Mutta sitten Rockstar meille tarjoaa stockpile lentohässäkkää tupla rahalla ja tupla RP:llä olevaa meininkiä, eli missä lennellään ja meillä kauniit savustimet siinä mukana ja sitten ammuskellaan toisia kisaajia siellä, että kahden tiimeissä toimitaan, 16 pelaajaa maksimissaan, no täällä kopterimeininkiäkin, ettei se ole pelkästään noita lentohärväreitä, millä kisaillaan täällä näin, vaan on ihan kopteriakin siellä vaihtoehtona sitten ihan kivasti, niin onpahan useampaa masinaa, millä sitten kiitää siellä. Sitten meillä löytyy tuo Flight School, eli lentokoulu hömmelissä on tupla raha, eli kun sen suorittaa, niin siitä saa sitten oman semmoisen erikois pikku ekstra bonuksen. Sekä meidän Junk Energia juoma Skydive jutut, niin niissä on myös sitten tupla raha, eli sieltäkin saa sitten hyvän, oliko se 300 tonnia, kun ne kaikki suorittaa. Sitten meidän kontrakeissa, niin ainakin Rockstarilla lukee, että tämä meidän yksi näistä tehtävistä, niin siitä saisi paremmin rahaa, mutta kun tässä katsoo näitä ihan perus Tohdutrain tehtäviä, näitä paria muuta, niin se näyttää, että palkki olisi 2 miljoonaa. Eli siinä taitaa ehkä olla, että siitä saa nyt hyvää rahaa tai ehkä ei saa hyvää rahaa. Että se on suuren kysymysmerkin alla, mutta sehän selviää, kun sitä kokeilee sitten. Mutta hei, muistakaa tykätä, jos ette ole ehtinyt vielä tykkäämään videosta. Ja tilatkaa kanava, jos ei se vielä ole tilattuna. Ja hei, oikein paljon kiitos, kun jaksoit katsoa tämän videon loppuun saakka. Ja hei, ensi kerralla taas uutta juttua, mutta ei kun hei hei ja moi moi!